Kosteaa perjantai-päivää itse kullekin sinne YouTubeen. Ja kostealla tarkoitan nytten, että ulkona sataa vettä. No, ehkä vähän saattaa se kostea liittyä myöskin tuohon nelikirjaimiseen valtion kauppaan. Kyllä. Kipasin alemakasiinissa vähän ostoksilla. Siinä on pari tsipaletta Iso Jussi T-paitoja. Siinä näkyy koko. Meikäläisille ei kiinalaisen kivimiehen T-paidat ja bokserit sovi kyllä. Sitten vähän deodoranttia, hammastahnaa, tommosia hammaslankasysteemeitä, saippua ja sukkia. Tämmöset ostokset alemakasiinistä. Kyllä. Näissä onkin tämmöset varret ja sitten on tuota hammaslankaa. 50 chipaletta. Hampaniidit, aitap emaldada kattu raskaesti, liki pääse tavaa test kohtadest. 50 teko. Sillä lailla. Joo. Mutta tämmöset tosissaan on alemakasiinin ostokset. Minä lähden tässä pikkuhiljalleen hiippailemaan kiekkojen vaihtoon. Talvirenkaat alle. 25 euroa maksaa koko setin vaihtaminen, niin ei ole kyllä paha hinta.